Missä me oikein olemme? Metsäretkellä. Ai, niin joo. Okei. Mitäs nyt tehdään, kun me ollaan syöty eväät? Hetkinen. Mikä toi on? Nyt on tulossa myrsky. Voi ei! Voi ei! Missä me oikein niinku ollaan? En tiedä. Hei, tuu tänne, jos osaat kiivetä puuhun. Selvä. Oi, minä autan. Tää. Mä tuun tänne. Eikö siis mä tuun sinne. Missä sä oikein oot? Täällä ylhäällä. Okei. Tuun. No ymmärrän, kissat ei oo niin hyviä kiipeä. Oi, oo varovainen. Okei. Okei, tää ei oo ehkä mikään maailman paras idea. Miksi me edes kiivetään tänne? Onko sä kunnossa? On, et sä? Joo. Musta ei oo. Voi vitsi, toi on tiellä. Me pois. Ehkä meidän pitäisi muuttaa johonkin. Joo, meidän pitäisi ehkä... Jos ei me löydetä täältä pois, niin ehkä meidän pitää muuttaa. Joo, tai siis meidän pitäisi ehkä niinku tehdä joku koti. Esimerkiksi vaikka näissä puista voidaan vaikka koota tähän. Niin. Sellainen pieni maja. Ja niin. Okei, etsitään lisää tikkuja. Täällä meidän ainakin pitäisi yöpyä. Joo, mutta tää saattaa romahtaa hetkellä millä hyvänsä. Katsokaa Niin. vaikka tekin katsot. Jee, mahtava maja. Jee, mahtava maja. Tuollainen. Ja, no, kyllä me täällä selvitään jotenkin vaan. Jep. Ainakin parempi kuin tai siis tää on ainakin hyvä tuulensuojaa. Joo, no rakennetaanko tätä vielä pitäisi vähän? ainakin olla. Joo, mutta rakennetaan tätä vielä. Okei. Te saatte odottaa siinä hetken. Mä laitan nyt stopille. Noin. Ainakin aurinko paistaa. No, alkaa olla jo kuitenkin, vaikka aurinko paistaa, aika myöhä ja aika kylmäkin. Joten... Aletaanko vaan nukkumaan? Joo. Kato vaan. Onpa kaunis päivä tänään. Yhtä aurinkoinen kuin eilen. Sä tuhasit jos meidän majaa. No, ei se nyt niin vakavaa voi olla. No okei, tämähän on vaan tällainen pieni mörskö. Niin. No Ehkä meidän pitäisi tehdä uusi ehkä tai... Joo, tai jonnekin muualle. No, mennään nyt ainakin pois täältä. Joo, mulla on Etsiä hirveä ruokaa. nälkä. Mennään etsimään jotain. Mitä sä teet? En mä tiedä. Jotain. Kakkaa teet. Kakkaa teet. Meidän pitää varmaan löytää ruokaa, koska... Joo, No, ei mulla me on varmaan ihan sikakova nälkä. Joo. Mennään. Mun mahakurni. Mennään. Etitään. Ei täällä mitään. Ei täällä mitään. Hei, täällä! Täällä on puolukoita. Onko? Otetaan ne. Joo. Ja näytetään myös katsojille. Missä tuossa? Missä ne on? Ai tuossa. Tuossa on yksi. Ja tuossa on loput, jos näette. Että varmaan. Syödään nyt. Ei, meidän pitää säästää ruokaa. Vaikka olisi hirveä nälkä. No, mutta niitä on kuitenkin vaan 2. Niitä on 3, hei. Ei, sä syöt meidän eväitä tai niinku. Sori, mulla oli vaan niin kova nälkä. Okei, no mennään etsimään lisää ruokaa. Toivottavasti noi ei oo mitään niinku myrkyllisiä. Onko sulla kaikki okei? Kai. En tiedä edes mistä olen. Pitäis olla. Täällähän mä. Tuolla on yksi marja. Mut se on kuihtunut. Ei se on kuistunut. On. Ei tuolla ylhäällä.
korkealla. Minä yritän, tai no ota sinne. Mennään etsimään muualta. Yksi saatu. Ai, hyvä. Takorunta. Ei, se tippui jonnekin huitsiin. Voi hitsin pimpulat. Yksi. Kiitos. Se ei kyllä riitä varmaan, ja ne yhdet jäi sinne. Hei, Ei, nyt sekin tippui. No, tuolla on 2. Onko? Ai, Hyvä. nää 2 karatkaa. Joo. Okei, joo. Apua. Ai, sait ne molemmat. Nyt pidän niistä hyvää huolta. Tippuivatko ne? Ei. Yksi jäi jäljellä. Sekin tippui. Ei! Tästä ei te meidät tulla. Okei, te ette varmaan jaksa katsoa tätä. Kerätään jonkin verran marjoja ja sitten näytetään meidän solisteille. No, löydettiin Lehtiä. Lehtiä. Kun ei ollut marjoja enää. Niin. Tai me ei jaksettu enää etsiä. Niin. Oltiin etittyä varmaan tuntikausia. Mutta näitä voi kyllä syödä, uskokaa pois. Tosi maukkaitakin.